No niin, pikku säädön jälkeen me saatiin tänne kompressoriin vajaa 5 kiloa ilmaa. 5 kiloa ilmaa, että tää testi tässä näin. Niin, joutui vähän kikkailla, täällä on joku juttu mennyt rikki ja nyt on siellä 1,5 millin, vaan oliko se millin terällä, kun se hylsyy, purasin pienen reijän ja mä tällä päivän mietin, että miksei tää jaksa pyörittää, kun puoli paaria ja sitten hyytyy kone ja pistin sormen tohon, niin ne rupesi jumalauta pyörii kuin mielen puoli saakeli. Niin. Sitten mä rupesin miettimään, että mistä mä teen putke, kaikki muuten lämmin vielä. Ei tää ole ammuttu, mutta tää on muuten vaan ilmakato menee ahdataan pienestä reiästä, niin se lämpiää. Täytyy katsoa, onko tuon öljyä saatana yhtään. Niin. Käynnistys on vähän ongelmallista, että pitää ottaa sormi siihen. Sormittaa. Pistetään tästä noin. Kaikki ilma pois. Tää on 50 litran säiliö ja tää on. Tämä on. Missä se näkyy? 50 litraa ja 2010 Hongkongin näköjään kompressori. Juu. Semmasta. Mutta ilmaa riittää ihan saatanasti enemmän kuin meillä. Isännällä on 25 ja mulla on joku 10, 15, mitä se siellä on. Tässä on se 50. Joo. Ei oo vielä naksahtanut. Missähän kohtaa se naksahtaa? Noin. Sitten kun ottaa tämän pois, niin se hyytyy ihan heti. Varmaan vielä pienempi reikä, mutta kun ei ole pienempää ponanterää, niin se voisi saada hyvinkin toimia. Tai sitten ottaa, täällä on joku rikki. Ostaa sitten härpäke siihen. Täälläkin on jotain 19.10.2011 tai merkintöjä. Kestää niin saatana kauan, että se kuumia, niin mä olisin sen 5 kiloa. Sekin voi olla liikaa. Hop. Mutta kun ei ole mitään menetettävää. Kyllä. Hitaasti kyllä täyttyy. Vähän olla sivussa, jos toi lähtee, niin se on silmästä opittu nesteen, lentää silmästä pihalle. Tulakohan toi täydistyskohta tohon päälle. Tässä olisi muuten arvaa 0,3 sitten kompressori, ja sinne se sovitaan. Teutseri. Hongkong laatua. Mä mietin muuten, tuli mieleen, että olisikohan siinä arvaan noilla kolmisen kompressorissa joku sama vika. Vaivalloisesti pyöri. Joku ilmajuttu puuttuu. Hukannut mies, kun se meni purkaa. Ihan vahingossa mä tänkin kekkasin. Kompressorin striimiä metsämänille ja konemänille. Syttyy tuo kone palaa ennemmin kuin se täyttyy. Jos sitä vähän ruuvata vielä helpommalle 4 kiloa.
Ei, kyllä se saa riittää. Nyt sä muitte sitä. Koville se otte. Ei saatana, kyllä on kuuma, ei parane koskeen. No semmoista. Jos pääsin 4 kiloon tiputa, mä hain uudestaan työkautta. Ja tätä, että saa tehdä kotona, siinä on kans vartuksia. Tiedän mitä teet.